Tässä meillä oikeanpuolimmaisena on haisuseitikki, joka tuoksuu vähän semmoiselle kirpeälle pesuaineelle tai fairille. Ja tällaisia violetteja seitikkejä on myös muita, mutta tää on selkeästi tämmönen tanakka. Tosi tämmönen tupellinen, nupillinen jalka. Ja nyt näkyy noi seitikin seittivyöt aivan äärimmäisen selvästi, joka on sille seitikelle tyypillisiä. Ja sen vieressä on sen ehkä siihen hieman sekoitettu laji, löyskäseitikki, jonka tuoksu muistuttaa vaan siis semmoista jotenkin niin kuin ylikäynyttä, löyhkää, jotenkin epämiellyttävää. Tämä on aika vähän miellyttävämpi tuoksu tässä. Ja täälläkin näkee näitä seittijäänteitä tuossa jalassa, jotka on värjätyneet ruskeaksi, koska seitikkien itiöpöly on kanelin ruskean väristä ja se itiöpöly on tarttunut nyt näihin seittijäänteisiin. Ja nyt se näkee tuosta tosi hyvin. Ja sillä sitten ei ole tuommoista nuppia suhteessa tähän haisuseitikkiin. Sitten meillä täällä on sinivalmuska, joka on vähän kuin näiden seitikkien tapaan aika tämmöinen roteva, jämäkän oloinen sieni. Mutta erotukseksi, niin täältä ei löydy minkäänlaisia seittijäänteitä jalasta. Tän jalan yläosassa on kyllä tuommoista härmää, mutta ei minkäänlaista tuommoisia seittijäänteisiin viittaavaa. Ne siitä tietää, että se ei voi olla seitikki. Ja valmuskoilla on myös usein tyypillistä, niin kuin seitikeilläkin, niin kolotyviset heltat. Sitten meillä on tässä toinen valmuska, nimeltään retikkavalmuska, joka on aika tämmöinen todella vaalea, ehkä vanhemmiten vähän tummu se väri. Kuten valmuskoilla tyypillistä, niin kolotyviset heltat ja haju tämmöinen retikkamaisen pistävä. Ja tässä meillä on malikoiden lähisukulainen, eli härmämalikka. Ja tai näistä muista poiketen, niin sillä on lyhyt johteiset heltat, eli tekee tämmöisen pienen kaarteen tuohon jalkaan. Ja sen nimi tulee siitä, että sillä on nuoremmiten etenkin tämmöistä pitäisi löytyisi härmää tuommoisen lakin päältä, mutta tässä se on ja sen verran vanha se on kullut pois. Ja tämäkin on tämmöinen tanakka, jämäkkä, kova sieni. Ja tosiaan tämä on kahden tähden syötävä, pitää vaan kypsentää erityisen hyvin. Ja tämä sinivalmuska on myöskin kahden tähden sieni, mutta se pitää vaan kypsentää hyvin. Sitten nämä loput näistä on sitten syömäkelvottomia.